Mitä? En pääse, vittu. Vittu mikä shit show. If it's a top down shot, no one will win. Let's try now. Mitä? Hei, mihin servoon mun pitää mennä? Mikä näistä toimii? Eikö nää vaan kaksi toimivaa? I'm killing this drone for you. Mä en kuule mitään tukea. Drone for you, so good. Mitä? Niin. Mut se on täynnä. Mitä mä teen?